Korpi Forest, tervehdys. Metsässä, pöllin päällä tai rungon päällä. Tuttu ja turvallista, taattua laatukamaa, Korpi Forest. No joo. Ja tänäänkin ollaan Turussa. Ja nyt mä sen muistan. Oriketon metsässä. Tai ainakin lähettyvillä. Ja me ollaan tämän lyhyen Korpi Forestin elinajan puitteissa. Itse asiassa, ainakin mä en tiedä muuten, mutta mun mittakaavalla startuppina, niin me ollaan käytetty yllättävän paljon hyödynnetty opiskelijoita niin kuin hyvässä mielessä. Niin kuin tässä näin. Että me ollaan niin kuin saatu oppia niin kuin tekemään heidän kanssaan työtä. Ja saatu niin kuin, myös niin kuin hyvää niin kuin outcomea sieltä. Ja tällä kertaa meillä on taas ollut niin kuin projekti, jossa on ollut kaveri mukana meillä tässä näin tekemässä meille yhden. Se oli, sanoppas nyt, tämä oli eli mennäpä mä vähän kelaan, eli mun piti sanoa, että kyseessä on Aksu, eli Aksun... Aleksis. Aleksis, kyllä. Ja Aleksis on datanomi-opiskelijana, tässä paikata. Omniassa. Espoossa. Joo. Ja hän tuli meille niin kuin tekemään ja tavallaan, mikä olisi niin kuin reverse engineering, on tämä niin kuin tämmöinen ammattitermi. Ja kuten näkyy, niin mun ei kannata ehkä jatkaa tässä olla niin kuin puheessa, vaan niin kuin mä annan Aki saa niin kuin kertoa vähän tarkemmin tässä näin. Joo, tosiaan Aksu on meillä ollut tekemässä tätä reverse engineering työtä tämä meidän VR-ratkaisuun ja työssäoppimusjaksolla sieltä datanomikoulutuksesta. Ja mitä Aksu on nyt saanut meille aikaiseksi tehtyä, että meillä on nyt kyvykkyys luoda meidän omaa kontenttia näihin VR-laseihin. Ja me käytetään sellaista työkalua kuin Unity, millä meillä on kyvykkyys tehdä sitten ihan omia kustomoituja videoita, mitä sitten voi käyttää näillä laseilla. Ja Aksu on tosiaan nyt tämän kuukauden aikana ollut tätä työtä tekemässä. Ja ennen kuin tultiin tänne metsään, niin testattiin niitä siellä meidän toimistolla ja hyvin lähellä ollaan sitä, mitä täälläkin koetaan. Et toki vielä teknologia saa vielä kehittymisen varaa, mutta kun teknologia kehittyy, niin me pysytään mukana tässä kehityssuunnassa ja tarvittaessa pystytään myös tekemään tällaista hommaa, kun aika on siellä kypsä. Joo. Ja mun mielestä niin kuin tosi hieno niin kuin asia sillä tavalla, että nyt meillä on semi-inhousina niin kuin tämä osaaminen, että me pystytään, niin kuin, että meidän protohan oli niin kuin rakennettu tuonne, varmaan muistitte sen, niin nyt me pystytään, että jos me halutaan, me pystytään laittamaan niin kuin, eri metsät sinne, siellä oli aikaisemmin vain yksi tämmöinen metsäpolku, niin me pystytään vaihtamaan niitä, me pystytään muokkaamaan kielet niin kuin siihen kyselyyn. Ja saadaan niin kuin ehkä astetta verran niin kuin liinimmin saadaan myös se data ulos sieltä. Eli sehän on nyt niin kuin silleen, että me saadaan se suoraan niin kuin Google Driveen, oliko se jotenkin näin? Joo, sinne saadaan tietokantaa, pystytään luomaan sinne Google Driveen. Joo. Et siitä näkökulmasta niin kuin ihan huikeet niin kuin työtä niin kuin meille. Koska vaikka me ollaan keskitytty nyt näihin projektoreihin ja näihin huoneratkaisuihin, niin tämä VR ei ole missään nimessä niin kuin unohdettu sitä, että se kumminkin liikkuu tässä meidän niin kuin vierellä koko ajan, niin kuin nyt huomaatte. Pidetään niin kuin silmällä, että milloin se teknologia on siinä kohtaa, että näitä pystyisi alkaa niin kuin hyödyntämään niin kuin isommin. Ja varsinkin ehkä, että mikä tuo tähän myös sen kulman siitä tästä koronasta, että kun ihmiset on enemmän etänä, niin tämä voi olla siihen tosi napakka vastaus. Kyllä. Joo.
Onko jotain muuta tähän? Hiljasto. Mutta tämä oli tämmöinen näin, että haluttiin, me halutaan nostaa kumminkin aina esille näitä niinku opiskelijoita, että ne on meidän tulevaisuus ja niille tarvii tarjoaa mahdollisuuksia, mistä myös, niinku, että se on niinku win-win juttu. Ja joo. Ja seuraavassa videossa tulee sitten seuraava opiskelijaryhmän tekemisten kuvaus. Niin. Good point. Joo. Mutta se oli aika lailla tässä. Korpi Forest kiittää Aksu. Korpi Forest kiittää teitä katselijoita, kuulijoita. Ja Korpi Forest kiittää metsää. Kiitos. Moi.